Ajá. Audinox. Honor Ranit. Mitä vaan rukolla niiden ruumilla. Ettei voi vaan tappaa silleen ja... Tän seinä. Oh fuck. Sua tuli esiin sieltä. En voi juu ymmärtua tänne. Oo. Oh. Mitä? Ei... Come on. Respektaa sitä. Ehkä tuolla jotain hautoja. Ja täällä on jotain hautoja. Varmaan respektaa. Oh. Tää on sikajengi. Mä tapoin muutama tyypi siellä. Pari hassua. Anna. Joku voi, mulla voi honoraida noita. Miks täälläkin on nähty? I have no idea. Ei, ei, ei. Musiikki koko ajan. Kuulkaa sinne uhrin. Oh, mä kuolin, kun mä hyppäsin alas. Aika, mä päästän Family 2 tokalli yrityksen läpi. Joo. Tää on se yritysten määrä. Oikeesti tässä kuuluukin tehdä silleen, että tässä saa sellasia achievementkin. About sen määrä mitään normaalisti. Niin. Se voi rikkoa se paperiseinä siinä alhaalla, niin saat sen. Jaksetaan silmät. Silmät? Oo, mä menin kunnon perset. Mitä toi tarkoittaa? Menit kun... Oh, näin. Oo, toi on varmaan vittu siisti. Joku kunnon flameava vittu. Ei, siellä on, jos siellä on nyt graveja, niin käy... ...reivaamassa. Käy graveaamassa. Reivaamassa. Tarketti on tuolla... ...hoittien näiden miesten keskellä.
Miten noin näkee mut, kun mä oon tuolla näkymättömyyspilvessä? Vitu huijausta. Mut kun toi on toi ability, et se tekee toi vitu shadow-pilven siihen. No näki, kun ne hakkas mua siellä pilven sisään. Oli vittu, näki, kun mä tapoin tuon paska. Hakkas pilvessä. Miks täällä pommitellaan vitusti? Jumalat. Murhaa nää vaan tähän samaan kohtaan, kun nää tulee kattoo tätä ruumista. Mä oon nyt tappanut tää tusti jengiä. Täällä on vissiin kaikki kuollu. Joo. Ei oo noraa tätä. Täällissä. Tuolla alhaalla. Dupi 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 duu. Ei yhtikäs mitään, en mä... tiedä. Mua shadow murhattas ole. Pilvimurha. Mä tapettu. Escape. Onks täällä vain yksi escape? No. Tää on tää mit... Tosti on vaan kerännyt näitä tyyppejä täällä. Me Shadow Beastaa tän. En tiedä mitä tapahtuu. Oh, mä kuolen. Mitä vittu, miksi sä ei tappanut tätä? No joo. Oho, varmaan sä kuolit. Miks mun Shadow Beast ei tullut tänne? Kun mä hyppäsin siihen se päälle silleen, että... Mä otin sit tämän ja sit se stunnautui ja sit se vaan... Demon! En mä tiedä. Mulla on se, mutta ei se toimi. Pitää haittaa sitä kuulis käyttää. Berserker mode.